äitien päivä. Toukokuun toisena sunnuntaina Suomessa vietetään äitien päivää. Se on liputuspäivä. Silloin äidille annetaan lahjoja ja kukkia. Lapset tekevät omalle äidille kortin. Pienet lapset askartelevat kortit päiväkodissa. Perheet syövät äitienpäivä lounasta ravintolassa. Päivän kukat ovat sinivuokko ja valkovuokko. Äitienpäivää on vietetty vuodesta 1919. Äitienpäivä on tärkeä perhejuhla. Se on myös kevään juhla.